hei, hei, terve, terve, moi, moi, hei, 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 moikka, moikka, heippa, heippa, nähdään huomenna, näkemiin, tervetuloa, anteeksi, ei se mitään, kiitos samoin, ole hyvä, huomenta, päivää, hyvää päivää, hyvää iltaa, hyvää yötä, nukuu hyvin, kippis, skool, hyvää ruokahalua, kiitos ruuasta, kiitos oli hyvää, mitä kuuluu, minulle kuuluu hyvää, entä sinulle, ihan hyvä, kiitos, minä olen Tuan, sinä olet opiskelija, hän on opettaja, me olemme Suomessa, te olette täällä, he ovat kurssilla, tämä on paikka, täällä on Suomen kurssi, kurssi on kiva, paikka on vapaa, kuka sinä olet, minun nimi on Tuan, etunimi on Tuan, sukunimi on Tran, miten se kirjoitetaan, okei, joo, tänään on maanantai, huomenna on tiistai, keskiviikkona minulla on englanti, torstaina minulla on biologia, perjantaina minulla on musiikki, viikonloppuna minä lepään, kello on 8, minä olen yksi opiskelija, minulla on 2 kirjaa, minulla on 3 kynää, minä luen 4 sivua, minä kirjoitan 5 sanaa, minä opiskelen 6 tuntia, kurssilla on 7 opiskelijaa, kello on 8, minä herään 9 aikaan, minulla on 10 vihkoa, huoneessa on pöytälamppu, ruokapöytä on keittiössä, rullaverho on ikkunassa, vaatekaappi on huoneessa, kirjahylly on seinällä, parisänky on makuuhuoneessa, työtuoli on pöydän vieressä, päiväpeitto on parisängyllä.